Maritonkin, mietin tuossa, että no niin, siis taas on lattialla pahveja, täytyy se kuljettaa pois. Mietin tuossa, että onko nää totta, kun tämähän pelaa ihan niinku tällä menee volumet ja tuo näkyy NV. Ja sitten kun tän kääntää tonne, niin sieltä lähtee käyntiin. Sitten se vaatii taas, toi boksi vaatii tämän säätimen. Tulisi nyt kuvamaan tonne. Onko nää ihan samanlaiset säätänä? Oliko se 26 se kanava? Oli kai. Mutta kun toi on vähän viksumpi pitää tuolla toi. Mitä mä 36 sinne pistän? 26. Et mikä se kanava oli? Oliko se 27 sitten? Voi vittu. Voi vittu, back. Mistä se nyt meni? Onks tää nyt... Kuka nää täällä nyt menee sitten nää? Ei kun 25. No vittu, pistetään niin joku muu sitten, kun en muista ton russiatuneen numeroa. Ei kun tai ton... Pistetään tänne kyllä sama. Tosta. Joo, kun siellä kolme äijää. Tuolla on toi... Kuva on tollain koko ruudulla, mutta täällä on tommoset saatana. Mistäs vittu se nyt painettiin sitten? Kun ei tässä ole semmoista... Se täytyy täältä nyt laittaa sitten jotenkin menuista ja manuista. Mistäs täällä on se menu tuolla? Kun tää tulee niin kuin koko ruudulle. Ääni ja kuva. Näyttömuoto keskitetty. Miltä se nyt näyttää? Joo, siitä se tuli. Nyt se on samanlainen. Joo, kun tota... Jos täällä menu. On täällä ajastimet ja asennukset ja valosuuret ja värit ja kontrastit ja värisävy on semmonen, se vaihtaa kylmäksi tai lämpöiseksi. Rupee punottaan tai sitten se rupee sinertään. On tää hauska vehi. Kontrastiplussa, se on semmonen, että se tekee mustasta mustaa valkosta. Tuota kohinanvaimennusta ei tarvitse digitaaliaikana. Vaihda se, no niin. Mennään alaspäin taas. Onko tässä patterit loppu perkele tässä vehkeessä? Tasapaino, juu. Diskantit täysille ilman muuta. Ääni kirkastuu. Noin. Basso on ihan hyvä. AVL on taas semmonen tota, että... Noin. Se on taas semmonen, että... Mainokset tulee ihan yhtä kovaa kuin itse elokuvakin. Lukituksen saa tuolta, ajastimen tosta, asennus. Me mentiin ympäri jo. Tässä pitäisikö olla teksti-tvkin, pitäis ykkönen. Pitäis nyt tota, tonnekin sitten ykkönen. Tuolla jää sivulle tommoset kaikaleet. Kun toi on toi 16 ysitelkkari tommonen ja tää kun ei oo niin leveä, niin täällä näkyy kokonaan. Teksti TV. Mutta kun se tulee ton boksin kautta saatana tuolla, niin se ei lähetä sitä tonne eteenpäin. TXT. Noin ikkäästi. On nää hienoja vehkeitä. Juu, täällä menee samat sivut suora. On nää juu hauskoja vehkeitä. Näitten kanssa on kiva kikkailla. Mutta ehjää, mun perkele telekkari. Ja nyt se, kun mä sammutin boksin ensin kun testi TV, niin nyt se hukkas. Mä kiinni. No. Mä säkin kiinni. Op.
No, on näitä, eikä, mutta olla. Oho, no. On tää niin mahtavaa. On pelit ja pensselit. Semmoista. Jämmärä.